mä olen sitä mieltä, että nyt ei kannattaisi lainkaan nostaa niitä hintoja. Että meiltä loppuu muuten harrastukset ja kaikki. Että sellaista. Kannattaa pitää vaan alhaalla ne hinnat, että mun mielestäni. Että jokainen niin kuin pystyisi maksaa se hinna, mikä siinä on aluperi ollut. Se on vähän sillä lailla, että jos hintoi nostetaan, niin sitten meillä ei ole enää varaa mihinkään kurssiin. Meillä loppuu kaikki harrastukset. Mieliala on huononee, joutuu lääkäriin tarkastukselle pengiin odotushuoneeseen. Että semmoista. Mun mielestä Orpo tekee ihan väärin. Ei saisi leikata ihmisiltä rahaa, eikä meitä vammaisilta. No, minkä takia se on susta väärin? Mun mielestä, että vammaisilla olisi tuo oikeus pitää tämä kurssi ja kaikki kurssit kansalaisopistoon. Sitten mäkin käyn tuolla torstaisin tuolla kädentaitoja kurssilla, sekin hinta joutuu nousee. Että en mä semmoista summaa, kun rupeaa maksaa semmoista isoa summaa, kun mulla on niin vähän se varaa, kato, niin en mä rupea semmoista hintaa maksaa missään nimessä. Että tämmöinen tapaus tällä kertaa. Mun mielestä kansalaisopisto on ihan hieno, saa olla niin kuin iloisella pää, että musiikki ja teatteri ja taide koko ajan olisi niin kuin tekemistä. Ei tarvitsisi olla tuolla niin kuin töissäkään, niin kuin tällä hetkellä töissä, ilman mitä kansalaisopistoa. Helvetin väärin niin, että leikkaatte rahoja ja mä rupeen 70 maksaa. Jos leikataan, niin vapaaehtoistyö ja vuorovaikutus loppuu. Et se on tosi väärin, että mäkin olen nyt joka tiistai esimerkiksi. Olen itse vapaaehtoistyössä ja se on tosi väärin. Ja sitten tietysti se on kiva, että sitten näkee paljon ystäviä ja kavereita. Ja sitten sekin on ihan tyhmä, jos sekin loppuu, niin sitten mä tapaisin näitä ketään täällä. Ja sitten on, ja osallisuus on tosi tärkeää kaikille. Ja sitten kansalaisopisto on, niin kun, se vahvistaa yhteellisyyttä. Että se on tosi tärkeää, että se kansalaisopisto on siellä, koska sehän on se meidän avain. Elinikäinen oppiminen kuuluu myös meille. Haluamme olla osallisia. Älkää leikatko meiltä! Kestävä kehitys kuuluu myös meille. Osallisuus on hyvinvointia. Osallisuus kuuluu meille.